toinen kerta. Noin, hyvä. Ai, hyvä. Jatka sinä. Ota mä siihen vähän kauemmin. Noin. Sit laita vähän vauhtia, piirrä kasia siinä ilmassa vaakatasoon. Noin, voit antaa voittaakin. Sitten kun sinun mielestä leikki enää tuu vahvemmat, niin voit ottaa ne molemmat kepit ja heittää Johannan. Osumat ei saa lisäpisteitä, ennen kuin Mikke ei luvata sulle mitään. Seisot sen rastin päällä. Mä vedän ton kelkan. Tapahtuu mitä vaan. Pysy paikoillaan talutin pitkällä ja sä katsot jälkeen. Aina kun saat luvan kehu, niin sä saat silittää ja taputtaa. Mikä se oli? Oliko se ihan hölmöjä? Oli. Hyvä. Tutustukaa vähän tarkemmin vielä siihen kelkaan. Mikä se oikein on? Hyvä. Hienosti. Hyvä. Voit nousta ylös ja kävellä sinne, mistä kelkka lähtee. Pari kierrosta ympäri. Semmoinen ote, ettei vahingoittaa. Joo. Olla otteella kävele kohti roskista. Heti kun Johanna tulee ulos, pysähdy ja paikoilleen seisoa. Sä et saa kävellä ollenkaan tuolla muuta. Selvä, ole hyvä.
soittaa puhtaasti. Aina kun sä saat luvan kehuun, niin voit silittää tai molemmat. Noin. Seuraavaksi pitkä kausi. Nyt haalarin ohi, mutta oleellisesti. Siitä tiedät sitten suunnilleen toki, että Johanna nyt seisoo tämän rampin ohi, pysyt viivan ja rampin välissä ja kävelet tuonne pöntillä. Siinä tulee tynnyri perään, mutta se ei vaikuta sitä toimintaan. Pitkä tauti. Siitä kohti pölliä pitkä tauti. Ja taas pyydät koiraa sun luokse ja kehut ja taputat sitä. Aha, sä oikasit vähän. Oi. Tutustukaa vähän tarkemmin siihen. Koska istuu siihen päälle ja kutsuttuu esiin. No, selvä. Mennään pimeään. Alku, miten se siihen leikkii sun kanssa? Niin, no. Vähän se napsi mua. Niin. Joo. Sitten mennään täällä, että mä luettelen erikoiskokeita osan arvosanojen kohdalta, mutta jokaiseen arvosanaan vaikuttaa ihan koko testi, ei pelkästään erikoiskokeita. Ensimmäisenä on koiran toimintakyky, joka on sen eräänlainen rohkeus, miten se pystyy kohtaamaan täällä radalla joko todellista tai luulotonta uhkaa, miten se toimii niissä tilanteissa järkevästi ja ennen kaikkea joutumatta pelon valtaan. Tässä on erikoiskokeena on kelkka ja pimeä huone. Kelkan se selvittää suht nopeasti. Pimeässä silloin pikkasen tervaa tassuilla, mutta se ei varsinaista apua siellä hirveästi saa. Sen rohkeus riittää myös muualla radalla niin, että se ei tarvitse sun tukea niissä tilanteissa. Arvosana on toimintakyvyltään +1A, se on kohtuullinen. Terävyys, koiran kyky reagoida aggressioon, kun jotain yllättävää tapahtuu. Terävyyden erikoiskoe on tuo seinähyökkäys. Se kyllä osoittaa sitä terävyyttä tämän radalla muutenkin, mutta myös seinällä. Ja terävyyden arvosana on +3, se on kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Vaikka se tekee voimakasta hyökkäystä siellä, siinä on liian pitkä viive, kunnes se käynnistyy. Sen takia se on kohtuullinen. Sitten on puolustushalu. Miten se haluaa puolustaa teitä, kun te yhdessä kävelette roskia kohti.
niin tässäkin on pieni viive, mutta se kuitenkin puolustaa täysin loppuun asti, eikä päästä hyökkäjää sinun käsiksi. Eli arvosana on +3, se on suuri. Sitten on taisteluhalu, miten koira nauttii leukkojen, hampaiden ja lihasten käytöstä taistelussa itsessään. Erikoiskoe on tuo leikki tuossa alussa. Siinähän ei varsinaista taistelua minun kanssa tullut. Se oli pikemminkin semmoista vähän vahtimista ja karkottamista siinä tilanteessa. Sinun kanssa se leikkii sutkot hyvin. Se välillä pitää hyvää otetta, välillä se ote elää siinä. Se vähän liukuu siinä, eli semmoista voimakas rutistusotetta siinä ei tule sinunkaan kanssa. Suunnilleen saman verran me nähdään taisteluhalua näissä muissakin osa-alueissa, eli arvosana on +2a kohtuullinen. Eli se on, kun kohtuullinen on jaettu 2 osaan, niin tämä tarkoittaa, että se on siellä kohtuullisen yläreunassa. Sitten hermorakenne, miten se henkisesti kuormittuu täällä radalla ja miten se palautuu osasuoritusten välillä. Niin kyllä se välillä puhaltaa tämä koira, siinä näkyy stressin merkkejä, mutta se ei myöskään tarvitse ylimääräisiä lenkkejä palautukseen. Eli se pystyy purkaamaan sen oman stressin, mikä tulee radalla. Eli arvosana on +1a, se on hieman rauhoittava. Sitten temperamentti, eli sen reaktionopeus, suunta, koiran keskittymiskyky, ne kuuluu tähän kaikki kuuluu tähän samaan arvosanaan. Niin se pystyy keskittyä olennaiseen, kun jotain tapahtuu. Sen reaktiot on oikein suuntaiset, ne on nopeat, eli arvosana on +3, se on vilkas. Sitten kovuus, miten se muistaa näitä epämiellyttäviä tapahtumia ja paikkoja, kun se tuodaan uudelleen. Siinä on näkyvissä muistijälki tässä koirassa. Se näkyy nimenomaan siinä, että se ryhti hieman muuttuu ja sitten kulkusuunta vähän kaarevasti ohi niistä. Mutta se kulkee ne omin jaloin ilman houkuttelua. Eli arvosana on +1, se on hieman pehmeä. Sitten on luoksepäästävyys, eli koiran suhtautuminen vieraisiin ihmisiin. Niin, se ei ihan pidä vieraista ihmisistä tämä koira. Se myös osoittaa sen aika selkeästi tuolla radalla. Sitten kun sitä on kuormitettu, eli molemmat hyökkäykset, kun me näytetään, että me ollaan vahvempi, sen jälkeen se ei enää yritä napsia. Mutta tuossa alkuosassa, ennen kuin se ollaan päästy tekemään, niin koira on ihan selvästi pidättyväinen. Ja se jopa yrittää napsia minua sieltä. Eli arvosana on -1b. Sitten laukauspelottomuus, eli reaktio laukauksiin. Siinä on pientä reaktioa, mutta niissä reaktioissa ei näy lisääntyvää pelkoa tai stressiä. Mutta se on pientä levottomuutta, mikä näkyy jo hermorakennearvosanassakin. Mutta siinä on tätä levottomuutta, eli arvosana on laukauskokematon. Sitten pistelasku. Pluspisteitä kertyi 128. Miinuksia tulee luoksepäästävyyden puolelta 15, eli loppupisteet on 113. Jäikö kysyttävää? Hei.